on maisemat. Jumalan kautta on maisemat. Siinä on joku viimeisen päälle lohijoki. Ei muuta kuin eteenpäin. Ihan siisti mesta. Reissuilla totuttu retkiruokia, pussiruokaa ja Lipposen keittiöstä tulee pikkasen erilaista evästä.
on järjenköyhä homma. Onko kiinni? On. Tuleeko paino? Katsotaan. Päästä tosta. Mutta ylös tuli. Vähän piti käyttää maa-ankkureita, mutta sitten olisi loput vielä. Yksin oli aika kova savu. Ja nukkumassa, niin täällä rupesi läpätys käymään. Ja sitten helikopterit ja valosoihtuja ja tänne saatiin sitten vieraita meille. Ei ole keskellä ei mitään. No, ei siinä. Selvisi sitten homman nimi. Nää oli jotain Kalifin tuttuja, ne soitti satelliittipuhelimella tuossa aikaisemmin niille ja kutsuvat tänne meidän leirin kylään ja nehän toi sitten meille lohivoi leipiä, viiniä ja rommi, konjakki ja mitä kaikkea. Niin, mikä siinä? Ei jääty kalastamisesta kiinni, vaikka ruotoja on piha täynnä. Tai sitten taidettiin jäädä kiinni, mutta ei vissiin ole ihan väliä. Heittää materiaalia. Vili. Hyvä, Vasilo. Tosi hyvä. Valodia, sun. Thank you.
ohi sen veeri. Purku on tehty ja ruvetaan saamaan pikkuhiljaa porukka kasa liikkeelle. Ristolla oli tullut yöaikana vissiin ruokamyrkytys, kun se ruokamyrkytys niistä lohista, kun se aamulla tuossa vähän puhui norjaakin. Mut voi se olla, että se huonot lohet on. Niin, lohi. Ei se voi johtua niistä viinistä ja niistä viskeistä. Huonosti kuolattu oli se lohi. Joo. Pilaantunut. Nyt lähdetään jatkamaan ja veikkaan, että tulee pitkä ja raskas päivä tästäkin. Johonkin kämpälle ollaan menossa, mihin on 23 kilometriä linnun tietä. Niin mä veikkaan, että 6-7 tuntia, niin ollaan perillä siellä. Mitä oot makea itikoihin määrä? Itikoita on ihan sopiva määrä. Nyt on muuten jonkun verran itikkaa. Tämmönen talo täältä keskeltä mitään, tästä on linnuntietä lähimmälle asutukselle tai kaupalle 80 kilometriä, eikä minkään näköistä tietä, ettei veneillä edes pääse mihinkään. Aina millä tänne pääsee on mönkiä tai kävellä, talvella hiihtämällä. Ja täällä tää asuu ja kalastelee. Silloin on Sesse mukana täällä ja mikäs täällä olles. Maisemat on aika huikea. Nyt se näyttää kartasta meille jotain ja sit me jatketaan matkaa. Ensin se vähän näytti siltä, että se syö meidät. Ei se syönyt. No niin. Päätettiin sitten jäädä tänne poromiehen kämpälle yöksi. Täällä ollaan, pistettiin teltat ja syötiin ja otetaan rennosti. Poromies kyllä laittaa saunan lämpeämään, niin katsotaan päästäisikö saunaankin tänään. Mut käydään katsoa tuota kämppää tuolta sisältä, että miltä se näyttää. Meinaa suhteellisen eksoottinen. Joskus 70-luvulla rakennettu nämä talot tänne näin. Tää mies, ketä täällä on, niin se on asunut 30 vuotta. Koko ikäs? Niin. Syntynyt täällä ja sen vanhemmat on asunut täällä ja isovanhemmat. Se oli minkä ikäinen sillä? 63.
63-vuotias ja ikänsä asunut täällä. Niin. Ja tästä on, mitä vuonna on rakennettu? Tästä on lähimmälle kaupalle, niin on sellainen 70 kilsaa. Ja eikä minkäännäköistä tietä. Tyylis on sekin. Käydä katsoa sisältä. Привет. Привет. Мичи. А, эрикоисомman näköinen paikka. Laidumaisesti paikallinen kännykkä. Taidetta. No niin. Nyt meille sauna lämmitetty. Käydään katsoa vähän millainen tää sauna. Oi, tää on sähkö. Oi saatana, tää on hirveet löysä. Vastat jo kaikki. Hirveet ikkuna. Ihan hauska tämmönen pikku lisä tällaiselle korpireissulle. Keskellä ei mitään, niin pääsee saunomaan. Tarvii ruveta mitään telttasaunaa. Se sanotaan, mies kun tultiin, niin direktori kysyi, että olisiko mahdollista saunaan päästä. Ja sitten se mies oli vaan tuumannut, että huomenna on saunapäivä, että huomenna on vasta saunapäivä. Niin direktori sanoi, että kyllä sitä sauna maksetaan. Että tänäänkin on kuulemma saunapäivä. Se pisti mönkien käyntiin ja lähti vetämään vesiletkua tonne. Ja vetäs vesiletku saunalle, täytti ämpärit ja lämmitteli meille saunat ja teki saunaviikot ja muuta. Nyt vielä syödään parit letut tossa ja sitten lähdetään porukalla saunamaan. Keli hölli. Vittu, tää on kuuma. Tuli tämmönen hyvä sensurointi tähän heti, kun ihan uurussa. Niin, nyt on saunassa käynyt. Enpä ikinä enää tommosessa saunassa käynyt. Mutta hyvät tuli löydät. Muutama kauhallisen kun heitti, niin heti oli 300 astetta lämpöä. Mutta nyt yläkkeellä paha käydä telttaan pötkällä, kun puhas on. Huhhuh. On tää hieno. Paremman mönkimisen puolesta. Vai miten se Heikki sanoo? Paremman elämän puolesta. Näkemään. Huomenna jatkuu. Nyt on pakattu. Täällä on muutama muukin kaveri. 18,2 miljoonaa hyttystä. Tässä aamupuuro vettä kun keitin, niin se oli 100 hyttystä pelkästään siinä vedessä. Thank you.
Piti kokeilla, kun Risto näyttitte siitä. Joko se mettä? Mennään. Tää 800 metriä taaksepäin oli kuulemma joku risteys. Joo, mutta tää pitäis mennä. Kato, se tekee tommosen loopin. Tekee loopin ja lähtee sit takaisin oikeeseen suuntaan. Aa, lähtee. Joo. Aa, on sutsuttu tai... Tää on pakas sutsuttu tai patomopova ratsu. Kato, se läksi se, mikä on tänä keväänä ajettu jälki niistä yhdeltä suolta tuon. Niin ne mönkijäjäljetkin lähti, kato niin, siitä niin isolta suolta. Niin. Minä nautin sitä vannamaa paino tänne vaan. Missä ei ole hyttysiä, mutta jumalauta, että onhan paarmaa. Ja vihasia. Ei ole enää pitkä matka lauta. That you didn't expect. Do you rise up, quit, or break your neck and do the work? Stand up, speak with your chest. Your dream is now reality. Can you survive the test? You better be ready to fight. Any moment, prepare to take flight. You know the risk, crash and burn. Pay with your life. Whatever happens, live and learn. But reap from your stride. Be careful what you wish for. Turn up against all odds and let the chips fall. Be careful what you wish for. Turn up against all odds and let the chips fall. Be careful. Be careful what you wish for. Be careful. Be careful what you wish for. Be careful. Be careful what you wish for. Turn up against all odds and let the chips fall. Be careful. What
what you wish for. Turn up against your eyes and let the chips fall. Be careful. Be careful what you wish for. Be careful. Be careful what you wish for. Now here's the moment that you didn't expect. Do you rise up, quit, or break your neck? And do the work, stand up, speak with your chest. Your dream is now reality, can you survive the test? You better be ready to fight and go any moment, prepare to take flight. You know the risk, crash and burn, pay with your life. Whatever happens, live and learn, but reap from your stride. Be careful. Be careful what you wish for. Turn up against those odds and let the chips fall. Be careful what you wish for. Turn up against all odds and let the chips fall. Be careful. Be careful what you wish for. Be careful. Be careful what you wish for.